No niin, tervepä vuonna. No nyt perjantai. Päivää, iltapäivää. Olisiko nyt 2:30 maisin? Läksin tänne Jalasmökille saunan lämmitykseen. Tässä ajattelin nyt pitää koronapäivänä. Tuossa se satoi raketa ja lunta. Aamupäivä, mutta sitten nyt paistaa aurinko. Nyt lisätään tänne puita. Pitkä aika en ole täällä puulämmitteisessä käynyt. Se on vaan kotona sähkölämmitteisessä saunassa. Sanotaan, että tää on puu. Lämmittäjä, jos taas puu kiuas, niin tämä palaisi. Aina puhuvat puukiukaasta. Se ei ole pitkäikäinen. Mutta tämä nyt on sellainen puujakavitsi. Tällaista. Tuu pikkuhiljaa tuossa lämpiä ja laitoin tuonne kaminan saunakammarin, saa vaan kosteutta. Oliko se tammikuusko viimeksi täällä kävinen? Täytyy tuota nyt hakkee vettä vielä tuosta. En tuohon avannut tuohon lampeen. Siinä on varakeuvas viereen, siinä on optimisti jolla. Siinä on vahvat jäät vielä tuossa lammeessa. Suunnilleen mittaiset. Siinä on helvetin kovaa teräsjäätä, niin parikymmentä senttiä vielä. Tuota kohvaa noin 10. No 30 senttiä. Tuohon kairalla putsahutin reiän ja hakkasin siihen vähän vesipesään. Nyt oikein ämpäri. Vähän suurentaa siellä tuota. Saas koukattua suoraan, mutta hyvin siellä savuttaa. Helvetin komia keli on. Nyt on kirkas. Tämä vesi on pirun kirkas, mutta kesällä se on vähän sellaista tummaa, kun se tuo lampi, niin nyt kun se humus painuu tuonne pohjaan, niin aina kun tulee pakkasta, niin kirkastuu. Eulasta. Tällaisia kelejä pitää vielä, niin perskele. Täällä on vielä vappunakki jäitä. Tuossa päässä on helvetin hyvä onkipaikka. Siitä on aina, kun kesällä onkinut, niin helvetin suuri ahveni. Eikä ne ole ehkä semmoisia tummiinkaan, kun tuolla on satanamoinen oja, ne nousee tuolta. Tuolla on semmoinen Saarvajärvi, niin tässä noin kilometriä, sinne ne laskee. Niin sieltä on varmaan noussut kala tänne. Sellaista. Joutuisi vetämään vettä. Vettä vielä saunaan. Pistetään tuo rakka. Siinä on oikein tuflamittari tuota. Jousimittari on tavallinen. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Pistä sitä vähän pökköä vessaa. Joo.
semmoista. Tuohan vietti nyt tuli ja tehdä tuota. Tien tuohon rillin, niin saan tuosta vähän apuvettä. Kun tuo sivulla säiliä, mikä tuossa on, niin lämpiä niin hitaasti. Kuitakin on tuota. Siinä lämmittää monta kertaa. Paskahuusi ovikin. Tässä on semmoinen ikuisuustyömaa, mutta ei ole vieläkään valmis. Oli tarkoitus sitä pientä varastoa tuohon. Sieltä sitä savua hyvin työntää. Tuossa on tuota mulla aurinko, pien aurinkopaneeli tuolla katolla ja sitten tuo aku tuossa. Niin se ei ole iso tuota, mutta riittää valoille hyvin ja sitten tuota kännykän voi ladata. Se riittää. Ei täällä paljon muuta sähköä oikeastaan tarvitkaan. Että sellaista. Eipä tässä sen kummempaa. Täytyy vielä vettä tuolta hakkia. Niin. Joo. Että terve vaan.